lähti vähän liian helposti. Tuskin se tästä vielä. Säkällä se kaatuu tuohon jorpakkoon kummin. Tiedätkö sen saa pystyyn tästä jotenkin? Paskan silmään. Tää on niitä kaikki pitu kuuvia repiä. Se on joku saatanan puu. Voisi vituttaa, se olisi sukat märkä. On niin keväinen tunnelma heti, kun saa retki. Vähän huilia välillä. Se kuva on tossa. Saisikohan sitä pysyä tässä jotenkin. Katsotaan pysyy, kai se tippuu sen. Just vittu! Kypäräkamera on nyt mukana, perkele. Kai se sinne jotain kuvaa, se kyllä vaan pysyy pystyssä.
lähtee tältä pojan paremmin. Vittu, kaaru sinne, saatana. Vittu. Lähtihän se irti. Tossa se oli. Vittu hien sai päälle. On hikirastin ja pistämässä tänne paikkaan. Nyt pitää huilata hetki tuohon hiestä märkänä. Selkäkin varmaan niin kurassa saatana, että paskaa lensi siinä. Mutta ei se mitään. Tää on ainakin hikirasti. Tästä tulee samaa reittiä.